Viestin lähettäjälle kuitenkin. Nyt mennään pahamainen se osio nimeltä vastakkainasettelu. Oletteko valmiita? Joo, joo. Yes, kyllä. Yes. Mun on pakko sanoa, että mä valitsin näitä sanoja, niin ajattelin, että olisi ollut huomattavasti enemmän kännissä. Mutta... Ei vittu, pitää kohtaa jo autoa. No niin, vastakkainasettelu, lavis, aihepiiri, naiset. No. Big Mama vai Chubby Chick? No otetaan se Chubby Chick, mut darras. Tissit vai perse? Tissit oikeesti. Perse on niin vitu yliarvostettu juttu. Se on tissit. Alusta loppuun. Aasta yöhön. Tissit. Naapurin tyttö vai semi pro? Naapurin tyttö kuitenkin, kyllä. Yeah. Teini vai milfi? Milfi vittu. Oikeesti teini. Stay away. Stay away from me. Se tuli antaa musta. Mä en oikeesti mikään isä Fritzel. Kyllä mä vittu... Vittu, the older the berry, the sweeter the juice. Aivot vai ulkonäkö? Ulkonäkö. Skillit vai oppimiskyky? Skillit. Brune vai blondi? Saaks sanoa mustat hiukset sit? Lasketaanko se brune, en mä tiedä. No mut otetaan noista kahdesta kyllä sit blondi. EC vai YH? Ah, ei se. Toi oli vitu hyvä kyllä, arvostus tosta. Jäätyminen. Ei no, aihepiiri naiset. Suomen ruotsalainen. Vai lähiöpissis? No lähiöpissis, mitä mä arvasin. No niin. Muija, joka on ollut lätkäjenginkaan laivalla. Vai muija, joka ei ole aina ollut muija? Oi, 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 oi. En mä tiedä, tää on... Ajettiin jää! Kyllä mä varmaan sen lätkäpelaajan valitsin kuitenkin. Nää on aika pahoja kyllä. Ai vittu. Johanna Tukiainen vai Salkkareiden Salla? Tukiainen. Mitä? Mä pääsen lööppiin. Salla on vitu sweet. Slaavi vai Ebony? Ebony, Ebony! Äiti vai tytär? Äiti, mä oon niin milf-mies kuin voi. Noniin. Noniin. 2-1 vai 2-2? Mitä, onks tää joku kertolasku? Tää on blackjacki. Blackjack. 2-1 vai 2-2? Otetaan se ensimmäinen. Selvä. Näin. Hyvin suoriuduttu. Kyllä. Siirrytään eteenpäin. Lavis, aihepiiri, Suomi rap. Näin on. Pyhimys vai Tommy Shock? Voi vittu, nyt pistit paha oikeesti. Vihanen Tommy Shock. 2001 vai 2000 nyt? 2000 nyt. Sere vai Cheek? Sere vittu, easisti. All the way, Sere for the win, FTV. Funkiest vai Lifesaver? Vittu, funkiest for life. Juha, jumal jätkä. Sinä vai sample? Sinä, vittu. Sampleet on homoja. Skillsit vai asenne? Asenne. Biitti vai läpät? Otetaan biitti kuitenkin. Selvä. Eino. Aihepiiri Suomi rap. Baroni vai Finessi? Finessi. Rommikola vai valko-venäläinen? Rommikola. Kynä vai mikrofoni? Mikrofoni. Biitti vai läpät? Läpät. Kyllä läpät ne on. HC Rippa vai Lavis? Mä sanoin ihan vittuläksi, niin HC Rippa! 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 Oletko siellä? Kuunteletko? Ripalla respect. Pienet, kyllä. Pienet. Mons vai Third Rail? Mons. Mängi vai Jor YKK? No Mängi for life! Mängi on tuottanut mun levy itse asiassa. Sit viimeinen. Suomi Rap 2008. Väkki vai Antiväkki? Antiväkkiä. Blau! Ja sit mennään kauppallisten tiedotteiden pariin. Palaamme hetken kuluttua.